Eikö polttaa pakilassa ja punainen? Voiko ottaa? Miltä tuntuu? Tuntuu aika kivalta. Uusi vuosi on vaihtanut ja kaikki. Täällä ollaan rengissä, vuoden ensimmäisiä rengistöitä tekemässä. Hyvä meininki, ei mikään. Uusi evää uuteen vuoteen. Tahtokepa tätä pojat. Semmoinen kato. Niin joutuu jo seisomaan. Uudestaan vaan. Säikähtää! Kovin oot herkkä kaveri. Hyvä, että jo toista kertaa katolla häitte. No niin, ja viilikset uudelleen. No, viilikset on ihan hyvä. Kojelauvalle, saat kato hetki. Joo, elää kovin kaupuksi laita. Viilikset on vieläkin ihan hyvät. Vuoden ensimmäistä rengistä tehty aika onnistuneesti. Hengissä säilyttiin. On vain, kompura vain. Kompura vain. Rengashan tyhjenee myös automaattisesti. Kompressori siihen. Ei se kompura